ja tervetuloa verkkouutisten tämänkertaiseen debattiin. Tänään debatoidaan siitä, mikä on keskuspankkien valta, vastuu ja miten niiden toiminta vaikuttaa jokaisen arkipäivään. Ja täällä vieraana Antti Ronkainen, poliittisen talouden väitöskirjatutkija Helsingin yliopistosta. Tervehdys vaan. Ja sitten vieressä Niku Määttänen, taloustieteen professori. Helsingin yliopistosta myös. Tervetuloa. Tota, lähdetään, mennään kohta tähän tietynlaiseen näkemyseroon, joka teillä liittyy ehkä keskuspankkien toimintaan ja siihen, miten niiden pitäisi ehkä toimia, mutta otetaan ihan alkuun keskuspankin tehtävä, koska se voi olla siis katsojille ja kuuntelevillekin epäselvää, että mitä, mitä, miksi keskuspankki on olemassa. Kumpi haluaa selittää tämän, tota? niin Niku, Niku voi selittää tämä fakta tähän alkuun. No keskuspankkien tärkeimpänä tehtävänä. Yleensä pidetään tästä niinku hintavakauden ylläpitästä, ehkä taustalla on vähän se, että niin kuin nimelliset hinnat taloudessa voisi olla vähän niin kuin mitä tahansa. Me voidaan välillä kertoa, että jos kaikki hinnat kerrotaan kymmenellä ja kaikki tietää, että etukäteen ei sitä mitään niin kuin välttämättä erityistä, <minkään>, minkään ei tavallaan tavallaan fundamentaalisesti muuttuu taloudessa, mutta, mutta sitten sellainen niin kuin sit yleisemmin semmoinen epävarmuus siitä, että missä se hintataso keskimäärin niin kuin miten se niin kuin liikkuu ajassa, niin se olisi hyvin niin kuin haitallista niin kuin, ja turhaa epävarmuutta, että se on yksi keskeinen tehtävä, että keskuspankille, että ylläpitää sellaista hintavakautta, joka yleensä määritellään, että se on semmoinen matala muutaman prosentin inflaatio. Okei, mutta tämä ensisijainen tehtävä on siis, infla, siis hintavakauden säilyttäminen, eli hyvin usein inflaation sääteleminen semmoiselle sopivalle tasolle. Ja, sitä, ja se, miten se tapahtuu, on, että korkoa nostetaan. Selittäkää vielä se mekanismi, että kun, kun keskuspankki nostaa korkoa, niin miksi se vaikuttaa lopulta sitten inflaation hillitsevästi? Yksinkertaisesti se, että jos inflaatio uhkaa mennä tästä kahdesta prosentista pitkäaikaisesti yli, niin ajatellaan, että on kysyntää liikaa ja korkoja nostamalla tehdään rahasta kalliimpaa ja vähennetään kysyntää. Ja sitten toisinpäin, että jos näyttää, että on deflatorista, niin sitten tuota löysätään korkoja ja lisätään rahan määrää. Kun keskuspankki nostaa korkoja, niin tapahtuu niin, että sitten liikepankit nostavat myös korkojaan ja tällä tavalla esimerkiksi asuntolaina on kalliimpaa ja näin ollen ihmiset ei ota niin paljon lainaa ja, sit, ja sit, sitä kautta sitten lopulta ostovoima heikkenee. Näinkö se menee se? Joo, kyllä se suurin piirtein näin menee, että yksi niistä niin keskeisistä ohjauskoroista esimerkiksi se korko, jota keskuspankki maksaa sitten liikepankeille, yksi keskuspankin niin kuin tehtävä on, on nyt toimia tavallaan pankkina näille liikepankkeille tai yksityisille pankeille, että keskuspankki voi nostaa vaikka sitä korkoa, jota keskuspankki maksaa niiden liikepankkien talletuksille keskuspankissa, niin sitten talletukset siellä keskuspankissa tulee liikepankkien näkökulmasta vähän houkuttelevammaksi ja vastaavasti, jos ne, jotta ne olisi niinku halukkaita lainaamaan sitten vaikka kuluttajalle tai yritykselle, niin, niin, vaatii sitten vähän korkeampaa korkoa, että siinä on niinku yksi tällainen mekanismi. Joo. No niin, mutta kuitenkin siis pointti on se, että keskuspankki korkoa säätelemällä pystyy vaikuttamaan käytännössä talouden kulkuun sitten ihan, ihan arkipäivän tasolla lopulta kohtuullisen merkittävästi riippuen tietysti paljon, sitä korkoa siellä säädellään. No nyt sitten on tilanne se, että inflaatio on lähtenyt laukkaamaan. Se on, en nyt tiedä tarkasti viimeisimpiä lukuja, mutta sanotaan että kymmenen pinnan kieppeellä. Ah, ehkä yli kymmenen. Yli kymmenen on kokonaisinflaatio <coughs> tällä hetkellä. Ja tota, nythän siitä on sitten seurannut se, että keskuspankki sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa on nostanut korkoja. Viimeisin EKPn oli 0,75 prosenttiyksikköä, joka on, joka on erittäin paljon. Ja Antti, sä oot kritisoinut tätä, tätä korkojen nostoa, niin selitä tämä sun logiikka, mikä sulla on taustalla, että mi, miksi on huono juttu? Kritiikki perustuu oikeastaan siihen, että mistä tämä inflaatio johtuu. Ja mun nähdäkseni se johtuu enimmäkseen... Koronapandemiasta. Koronapandemia vaikutti ihmisten kulutuskäyttäytymiseen, kun tuli rajoitustoimia, niin ä, ihmiset ei päässyt ravintoloihin palveluiden äärelle. Sitten ne alkoivat remppailemaan jotain tota, kesämökkejä ja terasseja ynnä muuta. Ja tuli valtava kysyntäpiikki ä, kulutustavaroihin. Ja, ja sitten toisaalta, kun ä, koronapandemia vähän hellitti. Ä, ja taloudet alkoi avautua, niin siitä tuli uudenlaisia kysyntäpiikkejä. Tämä tämä aiheutti globaaleja tarjontaketjujen tarjontashokkeja, jo, joista ei olla vielä. Ja sitä arvioidaan, että kuinka kauan niiden normalisointi menee, mutta se varmasti kestää vuosia. Ja sitten jo viime, viime, vuoden lopulla energian hinnat esimerkiksi tämän tota, talouden avautumisen seurauksena lähti jo nousuun. Ja oli klassinen, klassinen tota, energia, energiakriisi. Ja siihen päälle sitten alkoi helmikuun lopulla Ukrainan sota joka vaikutti sitten saati, ja ennen kaikkea nämä Venäjän vastaan asetetut sanktiot ä, ovat aiheuttaneet globaalin ä, en, energian ä, tarjontashokin. Ja kun katsotaan siitä, että, että ainakin kiinnitetään huomiota siihen tota, 10 prosentin inflaatio, mikä se tällä hetkellä on, mutta että keskuspankit reagoivat tavallaan keskipitkän aikavälin odotukseen siitä, että miten inflaatio kehittyy niin sitten jos katsotaan esimerkiksi tätä euroalueen pohjainflaatiota, josta on otettu pois energia ja ruoka, niin sekin on yli 5 prosenttia tällä hetkellä, mutta että ihan Euroopan keskuspankin omienkin tutkimus, tutkimusten mukaan, niin siitäkin yli puolet aiheutuu näistä tarjontashokeista. Ja kuten tässä äsken käytiin läpi, niin keskuspankki voi näillä koronnostoilla hillitä oikeastaan vain kysynnästä aiheutuvaa inflaatiota. Niin mun mielestä se niin kuin näin, järeät, näin järeät koronastot, että nyt Fed, Euroopan keskuspankki Englannin keskuspankki kaikki tekee näitä 0,75 korotuksia, niin musta tuntuu, että kun keskuspankit on ensin 10 vuotta koittaneet saada inflaatiota poikkeuksellisilla toimilla nousuun, siinä epäonnistuen ja nyt yhtäkkiä inflaatio onkin ampassu nousuun ää, ää, niistä, niiden omista rahapoliittisista toimista riippumatta, niin Keskuspankit suojelee tavallaan uskottavuutta sillä, että ne ylireagoi tähän nyt tapahtuneeseen inflaatioon, vaikka ne koronastot, ää, ne on niin kuin äärimmäinen keino vastata tähän inflaatioon, ää, huomioiden, että, että keskuspankki voi vain hallita tuota kysyntäperäistä inflaatiota. Niin, eli jos, jos vielä tota, yritän tiivistää tämän ajatuksen siinä, eli koska hintojen noususta suurin osa muodostuu energian hinnan noususta. Ja, tämä, niin, ja, koska energian hinnan nousu taas johtuu tuotannon romahtamisesta, ei varsinaisesti kysynnän kasvamisesta. No totta kai jos tuotantoa on vähän, niin silloin kysyntää tarjontaa epätasapainossa, mutta sinänsä kysymys on tuotannon romahtamisesta. Niin tähän sitten ei tämä keskuspankkien koronosto varsinaisesti auta. Oletko tästä, Niku Mättänen, samaa mieltä, että se tämä logiikka, mikä Antila tässä on. Tässä selkein asia, tässä on ehkä tämä niin energia, vaikka niin kaasun hinnan nousu, se tulee todellakin, ja, ja raakaöljyn hinnan nousu suhteessa, mitä se oli vaikka vuosi sitten, niin sehän tulee, se on todella semmoinen, niin kuin puhutaan tarjontasokista, se tulee, se liittyy semmoisia asioita, jotka ei suoraan liity vaikka siihen kysyntään nyt just euroalueella. Ja kyllä niin perinteisesti ajatellaan, että Sikäli kun inflaatio tulee tällaisista sokeista, niin siihen ei tarvitse nyt ainakaan niin voimakkaasti reagoida rahapolitiikalla kuin semmoiseen kysyntälähtöiseen inflaatioon. Tästä mä luulen, että ollaan Antin kanssa mm. samaa mieltä ja hyvin laajasti, mutta kaikkiin kaikki varmaan tästä on samaa mieltä. No miksi on näin, että miksi tarjontasokkeihin ei välttämättä niin ajatella, että inflaatiotahan se onkin, sekin on, että se, se inflaatio on nyt korkea ja se, se tavoite liittyy ihan siihen headline-inflaatioon, ihan siihen yleiseen kuluttajahintainflaatioon, inflaatioon jossa ne on tietysti nämä energiahinnat mukana. Ni, niin yksi syy siihen on se, että ja musta ehkä yksi syy on se, että näähän on semmoisia var ne on luultavasti semmoisia niin tilapäisiä sokkeja, että vaikka se, vaikka hinta nousisi niin kuin jäisi pysyvästi kuin aikaisempaa korkealle tasolle, niin riittää, että se hinta ei enää nouse, sen jälkeenhän se vaikutus inflaatio häviää, sen sijaan kun puhutaan semmoista kysyntäpaineen luomasta inflaatiosta, siinä on selkeämpi semmoinen vaara, että se inflaatio ruokkii itse itseään, koska että niin kuin, että korkea kysyntä, niin yrityksillä on enemmän marginaalia tai mahdollisuuksia nostaa nopeasti tuotteidensa hintoja. Palkansaajat vaatii sitten tietysti osansa, se voi luoda sellaisen pysyvämmän kierre, jolle ei ikään kuin näe loppua, ja sen takia siihen on ehkä tärkeämpi nopeasti puuttuu rahapolitiikalla. Tämä on minusta ihan niinku ilman, muuta, ilman, muuta, näin. Ja tota, on ehkä vielä se, että tämmöiset tarjontasokit nehän samalla vähän niin kuin meitä, kun kysymys on tuotienergiasta, että se osaltaan sitten vie, syö sitä kokonaiskysyntää sitten taloudessa. Että nämä on minusta ihan hyviä perusteita, jotka minusta kaikilla on, niin kuin, jotka rahapolitiikkaa miettii, ja varmasti myös EKP on ollut, ollut tässä mielessä, ja EKP on mun itse asiassa hyvin, niin kuin, oli hyvin eksplisiittinen tästä, että, että vielä alkuvuodesta keväällä EKP sanoi, että tähän ei nyt pidä reagoida, tähän inflaation kiihtymiseen, ei se silloin ollut näin voimakasta kuin nyt, mm. mutta että kuitenkin just tästä syystä, että nämä on tämmöisiä ohimeneviä asioita, nyt annetaan sen niin kuin pohjainflaation nousta lähelle sitä tavoitetta, ja todellakin oltiin pitkään vähän aikaa, tai pitkään oltiin pikkasen pikkasen sen alapuolella, mutta, mutta sitten mun näkemys on ja tässä meillä on nyt ehkä aste, asteero sitten näkemyksissä ja ihmisillä voi ottaa hyvin erilaisia näkemyksiä, että, että kyllä tässä on nyt niin kuin muutakin, että, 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 että kyllä se on niin kuin aika laaja alasta se inflaation kiihtyminen ja, ja tota, että on kysymys myös siitä, että yksinkertaisesti meillä on niin aika paljon nyt kysyntää suhteessa niin tuotantomahdollisuuksiin, näkyy myös työmarkkinaindikaattoreissa, että meillä on euroalueella ennätyksellisen korkea työllisyys itse asiassa, ja niin paljon avoimia työpaikkoja, on kaikki sellaisia merkkejä, jotka viittaa siihen, että on niin paljon kysyntää, että se tarjonta ei enää oikein pysy sen kysynnän, ää, kysynnän perässä, ja, ja siltä osin on siis osittain kysymys myös tällaista niin kysyntäpuolen inflaatiosta, johon ainakin on, on tuota perusteltua ää, puuttua rahapolitiikalla. Ehkä mä, jos mä, ehkä, niin kuin Antilta voisi, vähän täsmentää tätä mahdollista näkymyseroa meille, että ajatteleeko se kenties, että että EKP ei olisi pitänyt lainkaan äh, tänä vuonna äh, kiristää rahapolitiikkaa, että se olisi pitänyt pitää ihan siellä pikkasen pakkasen puolella kaikki ohjauskorot? Vai, vai missä Ei, kohtaa mentiin yli? mutta siis pelkästään, siis rahapolitiikkahan on myös puhetta, siis ihan ja totta ke kai, kertomu, totta kai, kertomu, mutta ja se kiristää jo rahoitusoloja. Mä, enimmäkseen mä kritisoin, Et missä, että... missä määrin on sun mielestä menty överiksi? Tämä on tässä vaikeassa vaikea arvioida, että se on mahdollista, että on menty, mutta... Mun mielestä, no siis EKP on sanonut, että ne tekee tälle etupainotteisesti tämän, mutta että... Mä, mä, mä en osaa mitään numerista arvoa sanoa, mutta mä en sano myöskään, että mitään ei olisi pitänyt tehdä. Mutta mm. että jos me ollaan nyt tämmöisessä sumussa, missä me ei oikein tiedetä, mitä tapahtuu. Ensi talvi tulee olemaan niin kuin erittäin, erittäin tota, fundamentaalisen suhteen, että miten Eurooppa vaikka ää, taloudellisesti tästä kestää. Mutta, että mit, mit, mitkä näkymät tällä hetkellä on? On se, että energiahinnan noustessa ihmisillä jää vähempi rahaa muuhun, korkojen noustessa ihmisillä jää, tai velallisilla jää vielä, vielä vähempi rahaa muuhun. Ja tota, mä, mä näen tässä sen nimenomaan ylireagoinnin, että tässä tehdään näitä 075 vitosia koko ajan ja korostetaan, että otetaan inflaatio vakavasti ja siihen niin kuin puututaan voimakkaasti. Ja tämä kritiikki perustuu siihen, että niin kuin näin, nä, näin aggressiiviseen rahapolitiikan kiristykseen ei kannattaisi mennä, koska riskinä on se, että me voidaan saada tähän tuota, ä, tällä hetkellä ennustelaitokset korjaa, talouden näkymiä koko ajan alaspäin on niinku laaja konsensus siitä, että talvella tulee jonkinlainen taantuma siitä että tällä hetkellä tota on eriäviä näkemyksiä, että kuinka syvä se on ensimmäisessä vaiheessa tietenkin sanotaan, että se on vain ohimenevä ja pieni ja se, se korjautuu siitä. Mutta se kritiikki perustuu si siihen, että tuota, äh, huomioiden tämän niinku talouden herkän tilan ylireagoimalla me voidaan niinku syventää taloudellisia ongelmia, joista sitten heijastuu laajempia poliittisia ongelmia. Ja oikeastaan niinku se Kritiikki näitä niin kuin rahapolitiikan ideoita tai instituutioita kohtaan perustuu siihen, että Euroopan keskuspankki tällä hetkellä normalisoi rahapolitiikkaa. Tämä kiristys, kiristys, äh, sykli mikä on, niin se, se, se on sanottu, että se on rahapolitiikan normalisointia. Tilanteessa, jossa meillä on äh, Ukrainan sota, niin kuin uusi, uusi äh, geopoliittinen kriisi, äh, energiakriisi, elinkustannuskriisi. Me ollaan niin keskellä tämmöisiä monikriisien tilannetta. Ja, ja, mun mielestä se näyttää niin kuin kummalliselta vaan, että keskuspankki on huolissaan vaan tästä inflaatiosta ja sanoo, että me ollaan niin kuin palaamassa kohti normaalia. Päinvastoin, kun mun mielestä me ollaan keskellä sumua ja me ei niin kuin oikein tiedetä että mitä ensi talven jälkeen tapahtuu. Kun sanot, että sä et tiedä, mikä se numero on, mutta mis, miksi sitten tiedät, että 0,75 on liikaa? Koska niitä tehdään koko, koko ajan, ja nämä asiat, mitä mä tässä luettelin, että taantuma on jo todennäköisesti tulossa. Mä, niin. mä ymmärtäisin niin aggressiiviset 0,75 nostot, jos talous olisi vahvasti ylikuumenemassa, mutta mun mielestä mikään ei viittaa siihen, että talous ylikuumenee, vaan että se on ajatumassa taantumaan. Okei, jossain Saksassa ja Ranskassa varmaan liitot vaatii tota palkankorotuksia, mutta en, en näe myöskään sitä, että tota liitot olisi semmoisessa iskuvalmiudessa, että tämmöinen palkkaspiraali voisi syntyä. Päinvastoin inflaation seurauksena reaalipalkat tippuu tällä hetkellä. Eli, eli se niinku suhdanne, missä mennään, niin mun mielestä tuo vaikuttaa yli, ylireagoinnin. Niin, ymmärrän. Joo, Niku. E, joo, no jos sä oot sitä mieltä, että rahapolitiikka on nyt ehkä ohjauskorot prosenttiyksikön liian korkeita, niin mulla ei siihen mitään vahvaa näkökulmasta. Mä, mä, mä siis, mä, tavallaan, silloin, kun rahapolitiikka on oikein asetettu, on ne about 50-50 chansit, että se on liian kirjaita jälkeenpäin arvioida mm. tai liian löysää jälkeenpäin mm. arvioida. Tämä ei ole semmoinen, mä en näe semmoista kovin niin kuin ikään kuin fundamentaalista kritiikkiä. Mä niin jaan sinänsä ja moni muukin jakaa osin näitä, näitä sun huolia. Kyllä tässä semmoinen niin vaara on, että kun rahapolitiikka vaikuttaa viiveellä, niin, niin, todetaan, että riippuu vähän nyt, miten tästä kehitys muutenkin etenä, että, että, tulee ikään kuin turha, turhaa, sitten niin kuin vaikka kasvatettua työttömyyttä. Se olisi tietysti surullinen lopputulos. Mutta että me ehkä helpompi katsoa, mitä on tapahtunut tähän asti. Että toistaiseksi minusta niin on vaa, vaan niin kuin vaikea nähdä, että sen perusteella, mitä nyt on toteutunut, että rahapolitiikan kiristäminen olisi ollut liian voimakasta tässä nyt, että, että jos se ei olisi kiristetty lainkaan, meillä olisi ollut luultavasti vielä korkeampi inflaatio, jonkin verran korkeampi inflaatio jo niin kuin tähän mennessä toteutunut. Osalla ihmisistä olisi reaalipalkka laskenut aikaisempaa voimakkaammin, siis toteutunut toteutunuttakin enemmän, että kyllähän tässä on on niin kysymys semmoisesta että on ikään kuin luvattu suhteellisen vakaa matala inflaatio. Kun se reilusti ylitetään, niin se on tietyssä mielessä luka, lupauksen pettämistä ja se jakaa uudelleen tuloja tavalla, jota ehkä niin voi, voi pitää kyllä ongelmallisen. Tilanne on siis tosi, mä en myöskään mm. isossa kritiikistä hän on ollut ihan päinvastaista kuin mitä sinä esität. Sehän on ollut se, että EKP reagoi liian myöhään. Ja, ja tämä on must, ikään kuin toteutuneen kehityksen perusteella on minusta ehkä helpompi puolustaa tätä kritiikkiä. Mä itse pidän sitä tavallaan hyvin ymmärrettävänä, että EKP kuitenkin odotti aika pitkään sen rahapolitiikan kiristämisen kanssa silloin keväällä, koska just koska se taustalla oli niin kuin niin, aika pitkä, pitkä semmoinen jakso, jolloin jäti jatkuvasti vähän alle sen inflaatiotavoitteen. Ja tietysti osa näistä sokeista on nyt ollut niin kuin kaikille ikään kuin yllätyksiä, että EKP ehkä voi syyttää siitä, että, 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 että yhtäkkiä Ranskan ydinvoimalat ei toimi, tai, tai tietysti Venäjä hyökkäisi Ukrainaan, niin kai tuli useimmille ihmisille yllätyksenä, että tähän niitä voi tulla vaan. Ja, ja sitten laajemmasta tarkastelusta historiallisesti minusta EKP rahapolitiikka on toiminut aika hyvin, että ne on aika hyvin saavuttanut sen hintavakaustavoitteensa ja laajemminkin niin itsenäiset keskuspankit näyttää toimivan aika hyvin tässä suhteessa. Sen nollakorkojakso oli vähän hankalampi ja siihen liittyy niin oma problematiikkaansa, mutta ei me nyt missään pitkäaikaisessa deflaatiossa sentään ollut euroalueellakaan. Öö, onko tässä, tota, nythän keskuspankit on itsenäisiä toimijoita, eli poliitikolla ei ole pääsyä sinne ainakaan teoriassa, että miten, mitä keskuspankit tekevät. Ne tekevät mitä tekevät ja poliitikot reagoivat sitten siihen niin kuin haluavat. Öö, onko tämä jollain lailla ongelma? syntyykö tästä tietynlainen, että poliitikoilla on ehkä erilainen halu kuin keskuspankeilla. Ja sitten kun keskuspankit tekee yhtä asiaa, niin poliitikot painaa toiseen suuntaan. Esimerkiksi nyt tässä tapauksessa niin yksikään poliitikko ei halua, että suomalaisten ostovoima tästä heikkenee ja, tai, tai energian hinta olisi kauhean korkea tai mitään sellaista. Ja nyt sitten todellinen seuraus, joka, joka tällä keskuspankin koronnostolla on, on kuitenkin se, eikö niin? No mä en ole ihan varma, että, se, että tavallaan niin kauan kuin se koron nosta tai rahapolitiikan kiristäminen ei johda semmoiseen, niin kuin selkeäseen työttömyyden nousuun esimerkiksi, niin mä nyt näen, että siitä nyt varsinaista kustannusta, että totta kai sitten jotkut hyötyy, jotkut, jotkut kärsii sitten vähän matalammasta korkotasosta tai vähän matalammasta versus korkeammasta inflaatiosta, mutta ei se ole semmoinen mikä yksiselitteinen kustannus nyt mun mielestä on, että, että korkotason nostamisella yritetään hillitä inflaatiota pikemminkin voimasta. muistaa, ollut ongelmallista, jos, jos, jos tota ei olisi. Tai vielä korkeampi inflaatio olisi, niin niin tota, omat ongelmansa. Mutta, mutta siis ää, onhan tässä semmoinen koordinaatio-ongelma nyt, nyt siinä mielessä hankala juttu, että näihin nousu, niin nousuun moni euroalueenkin valtio niin vastaa aika isoilla tuilla, jos te osa on sitten, niin kuin vaikka se, mitä Suomessa ollaan ottamassa käyttöön, aika huonosti suunniteltua, ja ne niin kuin kannustaa lisäämään vaikka sähkönkulutusta, kulutusta. Ja ne on, osaltaan kiihdyttää sitten inflaatiota, että, että semmoinen ongelma tässä, tä, tässä niin kuin kyllä on, että kun se ongelma on nyt, että se tarjonta on yhtäkkiä niukempaa, osin sen takia, kun enää ei tuoda kaasua kaasua tuota Venäjältä ja jotain muutakin syytä, niin eihän siitä eihän lyhyellä aikavälillä, pidemmällä aikavälillä tietysti kasvatetaan muuta tuotantoa, ja se on jo käynnissä, mutta lyhyellä aikavälillä sitten on vain kulutuksen sopeuduttava, ei siinä auta mikään, sit, siitä ei pääse yli eikä ympäri tuilla, kysymys vaan kuinka korkeaksi ne hinnat sitten nousee, että, tämä, että on, tämä on kyllä tässä semmoinen hankala juttu, EKP on yrittänyt mun mielestä itsekin sanoin, että koittakaa nyt pikkasen mm. pitää kurissa ne tuet ja kohdistaa ne niille, jotka oikeasti tarvitsee. Niin, mutta olisiko Antti sun mielestä, onko se tota, täysin mahdoton ajatus, että EKP olisikaan keskuspankki ylipäänsä täysin itsenäinen toimija, sinne poliitikoilla olisi joku sanavalta? No niin, niin no, jos itsenäisyys ymmärretään, <coughs> ymmärretään sellaisen, se Tavallaan mistä se lähtee, lähtee 70-80-luvun inflaatiokriiseistä ja miten keskuspankit sitten irrotettiin poliitikkojen koska sitä ennen keskuspankit tuki aina hallitusten talouspolitiikkaa, ja se johti sitten 70 luvulla korkeiseen inflaatioon. Ää, ajatuksena siinä on se, että, että, että tämmöinen itsenäinen keskuspankkiiri, jolla ei ole poliittista vastuuta, pystyy keskittymään hintavakauteen ja inflaatioon, kun taas sitten sä oot, poliitikko, tulee vaaleja, niin se inflaatio tulee olemaan aina tämmöinen toissijainen tavoite ajatus itsenäisyydestä perustuu. Se perustuu myös siihen, että keskuspankki sitten todellakin keskittyy vaan siihen inflaatioon ja tähän tavallaan, mistä lähettiin. Eli sulla on se yksi hintavakaustavoite ja yksi instrumentti, mutta että eurokriisin jälkeen näitä instrumentteja on tullut lisää ja sitten myös erilaisia tavoitteita liittyen makrovakauteen ja finanssivakauteen, vaikka näitä tota mandaatteja sinänsä on muutettu, että, että tavallaan ollaan kuljettu semmoisesta kapeasta rahapolitiikasta niin kuin yhä levenemään ja on, on sinänsä niin kuin hyvin vaikea sanoa, että, tuota, että, että, keskuspankit sinänsä olisivat enää täysin itsenäisiä, koska, koska kaikilla päätöksillä on niin kuin suuria tuloja vaikutuksia, niin kuin varsinkin tällaisissa olosuhteissa. Pitäisikö kansalaisilla olla joku pää, pitäisikö olla joku demokraattinen mekanismi, millä voidaan vaikuttaa sinne keskuspankin esimerkiksi niihin ihmisiin, jotka siellä päätöksiä tekee? No en sanoisi näin. Siis te, se on, Mun mielestä se itsenäisyys ja se niinku poliittinen riippumattomuus on ihan perusteltu. Ehkä, ehkä tässä tilanteessa mä laajemmin kyseenalaistaisin sen niinku institutionaalisen työn siinä mielessä, että, että rahapolitiikkaa ohjaa vaan vaikka tämä kahden prosentin inflaatiotavoite. Ja sitten toisaalla poliitikkoja ohjaa vaikka velkaantumistavoite tai tämmöinen. Että, että tässä niinku historiallisesti niinku sekä poliittisesti että taloudellisesti vaikeassa tilanteessa tarvittaisi näiden keskuspankkiireiden ja poliitikkojen välille suurempaa koordinaatiota. Ne kaikki elimet on olemassa. Esimerkiksi Euroopan keskuspankin johtaja osallistuu aina euroryhmän kokouksiin ja, ja, ja niin edelleen. Sitä, siis sitä keskinäistä koordinaatiota on jo olemassa, mutta se, että tavallaan jos ne EKPn kaikkea toimintaa niin kuin tässä tilanteessa ohjaa vain se 2 prosentin inflaatiotavoite, niin mä näen, että tässä niin kuin se koordinaation puute lisää peruuttamattomien riskien todennäköisyyttä ja se voi johtaa niin kuin sekä taloudellisesti että poliittisiin huonoihin johtopäätöksiin. Toisekseen myös se, että me, me tiedetään, että se inflaatio tulee varmasti olemaan jonkin aikaa korkeampaa, ihan myös jo sen seurauksena, että Venäjästä pyritään kytkeytymään irti. Ja myös jo koronapandemiassa alkoi ajatus siitä, että näitä globaaleja ää, ää, tuotantoketjuja pyritään vaikka tuomaan takaisin Eurooppaan, että ei olla niin riippuvaisia. Äh, muista suurvalloista ja niin edelleen, ja, ja sen seurauksena varmasti ne inflaatiopaineet tule, tulevat kasvamaan. Niin, mutta eikö tässä sitten kuitenkin vielä tämmöinen, että jos tämä Antti, sun maalaama tavallaan pahin mahdollinen skenaario toteutuu, eli nyt kun keskuspankki nostaa korkoa niin niitä 0,75 ja viskelee sinne silloin tällöin, ää, ajaa talouden taantumaan, no silloin tai lamaan jopa, ja sitten sen myötä tietenkin inflaatio laskee, eikö niin? M mutta kustannus on se, että yrityksiä menee konkurssiin ja ihmisten elämä seinille. Niin, niin, se kustannus, jos ymmärrän oikein Antti, niin se kustannus on tavallaan liian kova nyt siitä, mitä maksetaan, tämä inhimillinen kustannus siitä, mikä maksetaan siitä, mikä maksetaan siitä inflaation taltuttamisesta. Ja siitähän vastuussa on loppujen lopuksi keskuspankki. Mutta se ei ole minkäänlaisessa poliittisessa vastuussa, että se vaan sitten, no näin kävi, sori. Niin, no siinä, siis se, että mun mielestä pitää olla, Hyvin tärkeää siinä, että jos näin kävisi, niin ne, että, että mi, mi, miksi juuri tässä tilanteessa tarvitaan juuri kahden prosentin inflaatiota, että mi, miksi se on se niin kuin kaikkea toimintaa ohjaava tekijä. Ja, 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 ja jos tuo skenaario toteutuu, minkä kuvailit, niin se varmasti tulee olemaan se poliittinen kritiikki paljon suurempaa, mitä se tällä hetkellä on. Jo, tällä hetkellä on. Nythän on Sanna Marin, mutta myös Emmanuel Macron ja Georgia Meloni niin kyseenalaistanut. Ää, eri eri argumentein ja eri tavoin kyseenalaistanut niin liian aggressiivisen kiristämisen, mutta se tulee olemaan varmasti niin kuin aggressiivisempi, radikaalimpi ja populistisempi se ää, keskuspankkikritiikki, jo, jos ne epäonnistuu tässä mm. tehtävässä. Joo, niin kuin. no, mäkin tietysti vastustan liian aggressiivista rahapolitiikkaa, se on vaan etukäteen Eli Niin, se on aina jälkeenpäin helpompi sanoa, kuin väärää rahapolitiikkaa mäkin vastustan, et, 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 eikä mä näe, että se olisi vielä väistämätöntä, että et, et, et tässä joku syvä taatuma tai lama tulee. Mä, kaksi tavallaan sitä tarkennusta, jotka on mielestäni tässä keskustelun kannalta kuitenkin aika oleellisia. Ensin niin kuin ihan näin talousnäkymiä, että nyt tietysti kun meillä on tämä tuontienergian hintaan liittyvä niin kuin shokki, niin on mahdollista, että vaikka tänne rahapolitiikka tai yleisimmin suhdannepolitiikka menisi aivan nappiin, niin tota, euroalue BKT pikkasen supistuu. Se saattaa olla väistämätöntä ei, ei tiedetä vielä. Toistaiseksi on, on, on euroalue ollut hyvin resilientti, tästä se on ennustettu koko ajan helmikuusta asti taantumaan, ei ole vielä tullut, mutta se saattaa tulla, mutta tavallaan pitää niin kuin nyt katsoa sitä, että jääks. Onko rahapolitiikka tai suhdannepolitiikka liian kirjat siinä mielessä, että laajassa mitassa jää niinku tuotantoresursseja käyttämään, että se näkyy sitten vaikka työllisyyden ää, rajuna to, ää, tota, niinku nousuna, että se, se on se, mihin pitää suhteuttaa, että voi olla, että, että pkt pientä supistumista ei voida, ei voida niin välttää. Se on tässä nyt ymmärrettävä. tukee usein niin korostaa, että taantuma ei ole vaan sellainen tekninen juttu, että PKT vähän supistaa, vaan pitäisi olla jotain laajemmin, että jää niin resursseja käyttämättä. Siinä mielessä kysyntää liian vähän suhteessa siihen tuotantopotentiaaliin. Joo, tämä oli tämmöinen tarkennus näistä näkymistä ja mitä voi odottaa. Niin parhaimmassa tapauksessa todella onnistuneessa suhdannepolitiikasta. Mut tästä mä vähän niin kuin, ehkä pikkasen oppona, kun sä sanot, että, et EKP, niin muista ihan millä sanoilla, mutta et se niin katsoo vaan sitä, tavoittelee vaan sitä inflaatiotavoitetta, vaan mm. kahden 2 prosentin inflaatio. Niin siis näinhän se on, niin kun, se miten EKP niin kun, sanoo sen, niin kun, muotoilee itse sen tavoitteen, se on, se on 2 prosentin inflaatio keskipitkällä mm. aikavälillä keskuspankkirjat ei koskaan suostu sanoa, jos kysyä, että mitä niin. on paljon keskipitkä niin. aikaväli, mutta ei se ole vuosi, eikä mm. se ole ehkä kahta kovaa, se on ehkä kaksi-kolme vuotta, mutta mm. tämä on semmoinen yleinen, mitä, miten, miten, ihmiset sen tulkitsevat. Ja tämä itse asiassa tuo sille aika paljon liikkumavaraa ja mahdollisuuden niin kuin painottaa muitakin asioita. Eli jos todella niin kuin ajateltaisiin, että EKP tavoittelee 2 prosentin inflaatio niin kuin vaikka kuukaudesta toiseen, niin sitähän taisi olla aivan massiivinen epäonnistuminen mm. tänä vuonna. Mm. Ja olisi, on kuviteltavissa semmoinen rahapolitiikka, joka olisi painanut inflaatio jo nyt siihen kahteen prosenttiin. Se olisi tarkoittanut, että monet hinnat olisi pitänyt laskea taloudessa, mm. kun energiahinnat nousee paljon. Ää, se olisi hyvin, ei tarkoitu, tästä olemme varmasti samaa mieltä, se olisi hyvin ei tarkoituksenmukaista politiikkaa tässä tilanteessa. Se todella luultavasti aiheuttaisi niin kuin, laajan ää, työttömyyden ja siinä kohtaa niin kuin se inflaatiotavoitteen niin kiinni pitäminen tällä tavalla olisi, olisi ehkä, ehkä vähän kummallista. Mutta tota, se keskipitkällä aikavälillä siihen saatetaan päästä ilman mitään tällaista niin kuin, niin kuin syvää tai valtavaa työttömyyden ö, kasvua esimerkiksi, ja just se keskipitkän aikavälin, vähän pidemmän aikavälin tarkastelu mahdollistaa sen, että et keskuspankki voi niin kuin huolehtia muista tavoitteista, kyllähän sillä on tavoite, tämmöinen tasapainoinen a, a, talouskehitys, tietenkin totta kai ne haluaa välttää vaikka työttömyyden nousun, että et, kyllä niillä on muitakin tavoitteita, se on vähän, että miten ne on just muotoiltu, mutta ne on tavalla, joka tuo mahdollisuuden painottaa näitä muitakin asioita. Tässä on näkemyseroja erityisesti Euroopassa, että Välimeren, että nyt tavallaan, että kaikki päätökset on tehty yksimielisesti, mutta että siellä on jo säröjä, että, että Etelä-Euroopan maat on jo sille, että nyt ehkä pitäisi vähän hillitä, ja sitten on näitä haukempia mm. jotka on että nyt vedetään. Viimeisimpänä eilen Bundespankin Johtaja Naakel sanoi, että niitä koronastoja on jatkettava, vaikka se aiheuttaisi taantuman. Eli, eli kyllä siinä on niin kuin myös prioriteettieroja keskuspankkiireiden kesken. Tietenkin Euroopan keskuspankki on vielä erityinen, koska se muodostuu, muodostuu niin valuutta-alueen valuutta eri maista, ja siellä on erilaisia käsityksiä siitä, että, että kuinka, kuinka syvästi tätä inflaatiotavoitetta pitää seurata. Ja, ja, ja sitten taas, että pitäisikö korostaa näitä niin kuin talouden näkymiä enempi, mutta että käsittääkseni nyt ollaan kuitenkin siinä tilanteessa, että, että talouden viileneminen jo näkyy, ja, ja ä, ainakin Euroopan keskuspankki, että siellä, siellä on jo tullut sitä, että välttämättä näillä 0,75 ei enää jatketa, että mm. se, se alkaa nyt rauhoittua tässä niin kuin No onneksi Talvin. se tämän asian esille, niin nyt niin, niin niin, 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 on niin, niin. siellä, <laughs> niin, <joo>. niin. <laughs> Mutta onko tässä siis sellainen, että nämä koronnostothan koskee koko euroaluetta, eikö, eikö niin? Että kun EKP nostaa korkoa, niin se vaikuttaa jokaiseen EU-maan. Niin, ja sitten kuitenkin, onko niin, että inflaatio on eri EU-maissa eri, eri tasolla, riippuen tietysti kansantaloudesta, vaikka mistä asioista. Että eikö tässä ole ristiriita, että että yhdessä paikassa se saattaa toimia, mutta jossain toisessa paikassa ei ja, ja vaikutukset on erilaisia. No se on osa sitä. Kyllähän se on tietysti euroalue on, on yksi euroalueen tai rahaliiton haaste erityisesti euroalueessa, että tulee siitä, että et se toinen kuuluisa rahaliitto on Yhdysvallat, ja, ja siellä ne osavaltioiden välis on, niinku, on paremmin tietysti integroituneita taloudellisesti. Siellä on enemmän semmoisia, niinku, anteeksi, vähemmän eroja talouskehityksessä osavaltioiden välillä. Niillä on sit yhteinen rahapolitiikka, se useammin sopii kaikille osavaltioille kuin nyt sitten Euroopassa että, tai euroalueella. Että totta kai se on, se on osa sitä haastetta. Uh, EKPn kuuluu katsoa sitä koko euroalueen uh, inflaatiokehitystä, mutta, mutta kyllä tämä totta kai tuo, niin, kuin, niin kuin voi tuoda ristiriitoja. Sitten seuraa myös sit se, että kun sit taas euromailla ei ole sitä omaa kansallista rahapolitiikkaa, niin se tavallaan korostaa sit finanssipolitiikan roolia semmoisena, niin suhdannepolitiikan välineen ainakin semmoisessa se isommissa suhdannekäänteissä tai syvemmissä taantumissa tai joku, jostain syystä tulee semmoinen kant, niin kuin maakohtainen joku, joku kysyntä, esimerkiksi tulos, niin sitten perusteltua käyttää sitä kansallista finanssipolitiikkaa. Eli vero, vero, verotusta ja... Niin, verotusta, julkisia menoja, tulonsiirtoja, investointeja, että, että se on sitä finanssipolitiikkaa. Perinteistä ajatellaan, että se on vähän kömpelömpi tapa niin kuin ihan lyhyellä aikavälillä niin kuin hallita, hallita kokonaiskysyntää että, ja, ja vaikka niitä inflaatiopaineita, rahapolitiikkaa voi muuttaa ihan niin kuin hetkessä tuota. se on yksi syy varmaan, miksi se on itsenäinen, sitä voi niin nopeasti muuttaa, että ei tarvitse nyt eduskunnan kokoontua. Ja, uh, mut, mutta tosiaan kyllä se, kyllä se niin kuin yksi, yksi, tapa vastata tuohon haasteeseen on se, että sitten huolehtii, että on, niin kuin kansallisella finanssipolitiikalla on tarvittaessa liikkumavaraa. Tai ainakin niin kuin isommissa häiriöissä voidaan sitten käyttää finanssipolitiikkaa, vaikka ei nyt ihan, ihan, niin kuin, ihan pieniä suhdannevaihteluita ehkä pyritäkään sillä hoitamaan. Mä otan vielä tähän tota, yhden asian, joka liittyy keskuspankkeihin, on tämä ä, valtion lainojen ä, markkinoilta ostaminen. Eli EKP on tehnyt tällaista, että ä, kun eri valtioilla EU-alueella on eri määrät velkaa, jotkut on todella velkaantuneita, ja sitten koska näin on, niin niiden lainansaanti kyky on heikompi kuin joillakin muilla ja, ja niiden korko on olla tosi kova, mikäli, mikäli tota, joutuisivat omin vaan velkaa ottamaan, niin EKP on alkanut tehdä niin, että se ostaa näiden maiden velkakirjoja itselleen. Ja tämä antaa luo, sitten sijoittajille luottamuksen siitä, että no problem, että EK, EKP maksaa meidän sijoitukset takaisin, joten me voidaan hyvin antaa lainaa sinne sun tänne. Ja Tämä sitten ruokkii tietysti valtioiden haluaa ottaa lento, että mikä siinä, että tästä sitä vaan otellaan ja näin poispäin. Niin minkälaisena ongelmana, minkälainen ongelma tämä teidän mielestä on, vai onko se ylipäätään ongelma? No, Tarkennan ensinnäkin, että EKP ei sano, että, että ostanpa niitä velkoja, että voitte velkaantua. EKP on artikla 123, joka kieltää ää, euromaiden tai muiden instituutioiden ra suoraan rahoittamisen. Mutta se on totta, että kun ää, EKP Ostaa tai käytännössä aina kansallinen keskuspankki ostaa omavaltiossa velkakirjoja. Suomen pankki on ostanut jotain 70 miljardia, 60-70 miljardia, nyt muista tarkkaan summaa. Mutta että se, että niillä toimillahan on, ne on perusteltu tällä inflaatiotavoitteella, että on pyritty keventämään rahapoliittisia oloja vielä entisestään. Sen lisäksi, kun ne ohjauskorot on ollut jo nollassa, niin on sitten pyritty myös painamaan niin kuin pitkän, Pitempiä korkoja alas. Tämä on se niin kuin rahapoliittinen perustelu siihen, mutta se on ihan totta, että kun niitä ostetaan, niin ne painaa niitä korkoja alas, joka tuo finanssipoliittista liikkumavaraa. Ja sitten esimerkiksi tämä 70 miljardia, joka siellä Suomen pankissa on, niin käytännössä siitä summasta Suomi ei maksa korkoja lainkaan. Eli, eli Suomen Pankki, kun on omat kulunsa kattanut, niin palauttaa sen rahan eli, eli siinä on kyllä tämmöisiä epäsuoran rahoituksen piirteitä, mitä Euroopan keskuspankki näillä toimilla tekee, eikä pelkästään Euroopan keskuspankki, vaan modernit keskuspankit yleisesti tehneet finanssikriisistä lähtien. Ja tästä esimerkiksi Euroopan keskuspankki, Saksan perustuslakituomioistuin ja Euroopan tuomioistuin on käynyt tämmöistä juridista, juridista peliä, mun myös hyvin poliittista peliä siitä, että, että mitä Euroopan keskuspankki tämän mandaattinsa puitteissa saa tehdä. Ja toistaiseksi Euroopan keskuspankki ja Euroopan unionin tuomioistuin sanoi, että nämä ovat puhtaasti rahapoliittisia toimia, jotka ei, jotka ei tota, ole verrattavissa tuota jäsenmaiden rahoitukseen, mutta sitten kun katsotaan sitä käytännöllistä efektiä, niin ky ky kyllä voidaan puhua epäsuorasta rahoittamisesta. Joo, se on just näin kuin Antti sanoi, että tämä otettiin käyttöön nämä ns epätavanomaiset rahapoliittiset toimet, just valtionlainen ja ostot erityisesti niin tuossa niin eurokriisin jälkeen, jolloin oli tosiaan sellainen tilanne, että niin kun ne tavanomainen rahapolitiikka ei enää sitä joka ei enää voitu käyttää, kun ne ohjauskorot, jotka oli painettu niin alas, niin to, ne oli noin nollassa, niin on vaikea painaa rajusti sen alapuolelle enää, koska viime kädessä sen takia, että, että käteiselle saa aina nollakoron, että jos talletus tilillä olisi 5 prosenttia, miinus 5 mm. prosenttia vuosikorko, niin, niin, niin ihmiset hamsaavat käteistä, hamsa käteistä, koska sillä saa nollakoron, on joskus menty lupaamaan nollakorko sille. Mutta et, otta, ja laajemmin siis kyllähän tämä tietysti se, että kyllä semmoista on niin kuin aika selvää, että EKP joutuu nyt vähän miettimään jollain tapaa, selvästikin miettimään vaikka Italian velkakestävyyttä ja ja on, on, jo miettinyt sillä on ollut niin, johon. Kyllä, kyllä on jo, on jo miettinytkin, ja on niin omia instrumentteja. Ja nyt on kysymys ehkä, että missä määrin on huoli, että se rajoittaa sitten sitä rahapolitiikan niin kuin, kiristämismahdollisuuksia tulevaisuudessa tilanteessa, jossa se ehkä olisi inflaation takia perusteltua. Et kyllä se on semmoinen hankala juttu, joka me haluttiin välttää näillä euroalueen finanssipoliittisilla säännöillä, mutta tässä tilanteessa silti ollaan. oli tietty rationa, ne ei toiminut kovin hyvin ne säännöt varsinkaan nollakorkoaikana, että se, tavallaan se ei ole nyt niin yksinkertainen. Sanoo vaan, että tässä nyt vaan ei sääntöjä noudatettu. Ne, ne säännöt oli ehkä vähän hankalasti, ne ei ollut kaikkein tarkoituksenmukaisimpia tuossa niin eurokriisin jälkeen. Mutta ilman muuta tämä tilanne on, on jossain määrin hankala, että on niin kuin euromaita, joilla on hyvin iso äh, niin kuin PKT, joka aiheuttaa jatkuvaa pientä huolta. Tästä vielä tästä rahoittaminen, nyt kun niitä on siellä euromaiden keskuspankkien taseessa näistä valtionlainoja, nehän on rahoitettu sillä semmoisella hyvin lyhytaikaisella lainalla, eli niillä keskuspankkirjaserveillä vielä mm. talletuksia on vaan sitten annettu niille liikepankkeille, että niiden korothan nousee nyt, että sieltä kautta sieltähän saattaa tulla nyt tappioita, se on tietysti, ei, mikä valtava ongelma, on, mutta kuitenkin vähenee. Tappioita tulee. Tappioita tulee se ja näkyy varmaan konkreettisesti siinä, että keskuspankit maksaa vähemmän sitten takaisin, sitten takaisin valtiolle. Se, se on yksi esimerkki siitä, että ei mitään ihan ilmastorahoitusta mm. ollut uh, valtioille, toisin kuin välillä uh, annettiin ymmärtää, mutta siis sille oli, rahapoliittiset perustelut silloin, jotka oli toki niin kuin koko euroalueen niin kuin sen rahaliiton kannalta erityisen hankalia, koska siinä tulee näitä tällaisia jäsenmaiden väliseen velkakestävyyteen liittyviä, liittyviä asioita. Tässä kohtaa mä varmaan laajasti ottaen samaa mieltä Antin kanssa, että se on, niin kuin, se on, tehnyt siitä keskuspankin asemasta vähän semmoisen tukalamman, <laughs> jos näin voi sanoa. Ja, ja, myös se kysymys itsenäisyydestä, että kuinka ku, ku, monta tuhatta miljardia on ostettu niin kuin mm. joku varmaan 4000 miljardia ainakin ostettu, mikä siellä taseessa on. Ja liekky niistä eroon päästä, kyllä, kyllä, siinä mielessä niin kuin hallitukset ja keskuspankit on naimisissa keskenään, joka pitää huomioida myös tässä mm. ja, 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 edelleen liittyy siihen, että tähän niin kuin mun mielestä laajempaan kysymykseen siitä, että on, onko se sitten se 2 prosenttia järkevää näissä tilanteissa, tulisiko sallia. Tämä on tietenkin yhtä vaikeaa kuin se kahden prosentin saavuttaminen, mutta vähän korkeampaa inflaatiota jonkun aikaa, koska me tiedetään, että näitä inflaatiopaineita nyt on tuleville vuosille. Mä olen tässä, jos olisi mä sanoisin, että, että, että pitää miettiä niin kuin vaikutuksia, että se hintavakaus on tosi arvokas juttu, että, se, että, että kyllä sitä kannattaa pitää aika pitkään mun mielestä kiinni, että mä sanoisin, että tuossa on niin kuin, tavallaan huolena mulla olisi tuollaisessa ratkaisussa, nyt todetaan, okei, okay, että mitä nostetaankin sen tavoite 4 prosenttia mm. tai 6 prosenttiin, kun tämä on vähän vaikea saada tässä nyt takaisin sinne, et, et se, siihen 2 prosenttiin, niin että et seuraavan kerran, kun inflaatio kiihtyy, olisi uusi tavoite nyt sitten vaikka 6 prosenttia, kun se kiihtyy seuraavan kerran siitä sitten yli, niin sitten odotukset on varmaan, että sitten nostetaan sitä taas. Eli se, se ruokki ajattelua, että, että inflaatio tulee jatkossakin nousemaan. Ja yksi seuraus siitä olisi, että sijoittaisi vaikka niille valtion velkakirjoille, ne vaatii aikaisempaa korkeamman niin mm. nimellistuoton, koska ne ihan jo riskipremion mm. mielessäkin, koska on huoli siitä, että inflaatio saattaa olla, että inflaatio päästään jatkossa entistä korkeammaksi. Et tietysti se hetkellisesti, jonkun aikahan se auttaa julkista, niin kuin julkisen velan hoitamisessa se korkea inflaatio, se syö niitä aikaisemmien ää, velkojen reaaliarvoa, koska ne on nimellisarvoisia tyypillisesti, mutta, mutta sitten just se, miten se vaikuttaa siihen, siihen tulevaan lainahoitokustannuksia esimerkiksi. Se ylipäätään niin kuin, luo sellaista tarpeetonta epätavarmuutta. Et sen takia mä en, mä en niin kuin, on tiettyjä perusteita nostaa pikkasen inflaatiotavoitetta, mutta sen toteuttaminen just nyt olisi mut hyvin ongelmallista. Joo, ihan hyvä pointti. M mi mihin mä sillä tähtään on, on se, että sen ei tarvitsisi olla sitten se kiristys näin aggressiivisesti kuin se on ollut. Se mahdollistaisi myös sen, että näiden äh, Valtion lainahoitokulujen ei tarvitsisi nousta näin paljon. EKP... No pitkällä aikavälillä mä luulen, että ne nousis kuitenkin. Ja mä usko, että sitä niin kuin kovin pitkään voi pitää kurissa sillä, että annat inflaation nousta. ja täytyyhän niitä nimellisesti. Mutta, mutta onko onko meillä, pysyviä, onko meillä pysyviä drivereita, jotka johtaa siihen, että inflaatio niin pysy, pysyväisesti nousee? Että kysymys on siitä, että varmasti niin tässä on vaikeat vuodet edessä näin. Mutta että jos ne on näitä tarjontashokkeja, No mutta sitähän ei tarvitse sitä, sitä tavoitettakaan nostaa, vai nyt mä ehkä vähän missasin, että mitä sä ajattelin, vai ajatteko, että tilapäisesti nostetaan tavoitteet? Tilapäisesti, tilapäisesti, hallitusti, hallitusti ja tilapäisesti. No, mutta, mutta siinä se, on sama se, huoli, se, se, että, se, se, että se mahdollis... jatkossa tulee samanlainen tilanne, niin joo, se on, että okei, näitä voidaan aina nostaa ylöspäin, pitäisikö joskus laskea se alaspäin sitten, se olisi. se looginen. Mä mä ymmärrän täysin. Eikö tämä voi myös tulkita, että kysymys on vähän siitä, että mikä se on keskipitkän aikaväli, mitä tässä mietitään. No se on sekin, mutta Mielestäni tässä, ja palatakseni siihen koordinaatioon, että jotta niin kuin, niin kuin talouspolitiikan kokonaisuus olisi mahdollisimman tarkoituksenmukaista näiden monikriisiin keskelle, niin, se, niin kuin, tämä voisi tuoda niin kuin, vähän lisää keskuspankille liikkumavarat, että niiden ei tarvisi olla niin aggressiivisia, ja myös tämä, niin kuin, mutta se pitäisi yhdistää tietenkin finanssipolitiikan ja rahapolitiikan parempaan koordinaatioon, jota on valitettava vähän tällä hetkellä, mutta että me, me, ollaan sumussa siis. Me ollaan myös historiallisesti niin erikoissa tilanteessa ja ensi helmikuussa varmasti ollaan paljon viisaampi, että miten talvesta selvittiin. Niin eli tässä toisaalta voitaisiin ajatella myöskin niin, että, että nostetaanko sitä inflaatiotavoitetta neljään vai kuuteen vai pidennetäänkö keski Pitkän, ai keskipitkää aikaväliä kymmeneen me, vuoteen. Niin, tai voi ajatella näin, niin. mutta siinä on, se, että, et, et, et siinä on myös sit se, että jos me ajatellaan, että että et se on todella arvokasta, että kansalaiset voi luottaa siihen, että suurin piirtein vakaasti se inflaatio niin just jollain järkevällä aikavälillä kehittyy, vaikka on ymmärrettävä, että ei sitä kuukausitasolla eikä nyt tänä vuonna mm -hmm. edes vuositasolla pystytä mm -hmm. pysytä pitämään siinä mm -hmm. tavoitteessa. Että se on todella arvokas juttu. Miksi on, miksi on arvokas? No, no yksi on tietysti, että kaikki tällaiset nimelliset sopimukset, että mitä tehdään, niin, niin tota, kun sä tiedät suurin piirtein, mitä inflaatio kehittyy, niin sä tiedät, mikä sen sopimuksen, nimellisen sopimuksen arvo on sitten. Ja näkyyhän se ihan konkreettisesti meillä vaikka yliopisto, me, en ole yrittänyt vielä saada palkan sillä perusteella, että inflaatio on niin kuin noussut, että, että monella palkansaajalla nyt sitten niin kuin yhtäkkiä reaalitulot tipa, on tipahtanut mm, suhteessa siihen, kiri? mitä he perustelusti saattivat odottaa silloin. Et, et se niin kuin jakaa tuloja, en nyt ollenkaan huolissani mm. tästä omasta toimeentulostani, mutta että siis se, se jakaa vain tuloja sillä niin satunnaisella tavalla uudelleen, mikä on, mikä on hyvä välttää. Ja sitten se myös, että jos se on niin kuin hyvin niin kuin heilahtelevaa se inflaatio, niin kyllä se näkyy sellaisessa vähän niin se riskipreemioissa, että sitten täytyy aina miettiä, että tässä on tämmöinen pitkäaikainen sopimus, mikähän tämän arvo mahtaa oikeasti olla, että se, se, se tota, vaikka, vaikka niin kuin valtion velahoitokustannukset varmaan keskimäärin kasva siitä. Mutta sitten mitä minulla oli vielä sanomassa tästä, että jos me sallitaan tämä, että pidetään nyt pitkään tämä inflaatio nyt kovin pitkään korkeana, niin jos me halutaan kuitenkin, että, että kuluttajat voi luottaa siihen tai kansalle, että se on 2 prosenttia jollain aikavälillä, niin eikö niin? Sitten joskus se pitäisi olla pitkään alempana sen tavoitteen, niin, muutenhan no, se nousee se... jatkuvasti, ei no, voi no, olla on, niin, on, että se on se epäsymmetrisesti. Kymmen... se on ollut 10 vuotta niin kuin alle sen aika paljon. Mutta no et, ei te, kyllä lähellekään niin ei, paljon kuin mitä se nyt ei, on ei, yli. Ei, <laughs> ei, mutta kuinka kaava tuleeksi se oli 10 vuotta 10 prosenttia, kyllä mä sitäkin epäilen. Mutta että... Niin minäkin, eikä. mä oon ihan luottavainen, että se tulla, mä oon ihan luottavainen, että saatan, niin kuin sanotaan, vuoden kahden sisällä, päästään siihen tavoitteeseen. Mutta se päästään siihen alkuun takaisin, että siis jos ei, inflaatio ei johdu, Niistä asioista, mitä keskuspankki pystyy hallitsemaan, niin ei se ole silloin niin kuin keskuspankin vika. Ja, ja, silloin tavallaan se keskuspankin uskottavuuskin on ää, niin kuin tavallaan sivuraiteella siitä. Että kyllä nämä niin kuin nykyiset kriisit on pääasiassa poliitikkojen hoidettavina. Ja se, että jos esimerkiksi Venäjä vastaan on astettu sellaiset sanktiot, joita todennäköisesti ei oteta pois edes sen jälkeen, kun Ukraina-sota loppuu, se aiheuttaa valtavia muutoksia energiamarkkinoille, ilmastonmuutoksen vastaiseen toimintaan muuten Ja se tulee kestään siis vuosikausia. Joo, ni mutta... ni ni niin tota, kyllä tässä tilanteessa mun mielestä tavallaan perusteltua on, tai että mä kyseenalaistan tässä sen, että, että miksi talouspolitiikkaa pitää ohjata näillä säännöillä. Mä ymmärrän täysin sen, että, että pitää olla ennustettavuutta, mutta että nyt, nyt, ollaan kaikissa muussa kuin, niin kuin, normaaliajoissa. Tietenkin normaaliajoissakin on hyvä olla ennustettavuutta, mutta että myös tärkeää olisi se, että, että finanssipolitiikka ja rahapolitiikka tukee toisiaan mahdollisimman tehokkaasti. Ja mä en ole ihan varma siitä, että, että onko se 2 niin prosentin hintavakaustavoite se, joka sen takaa tehokkaimmin. Mm. No niin, eli tässä täs on siis tämmöinen tilanne, että joudutaan valitsemaan kahdesta pahasta. Eli Ei ole se, kuin yksi, huonoja vaihtoehtoja. Niin. Oletteko ikinä kuullut yhdestäkään semmoista politiikkatoimesta, jos jouduttaisiin valitsemaan kahdesta hyvästä? Että on aivan loistavia vaihtoehtoja, jos vaan valitaan sieltä paras niistä. <laughs> Joo, okei, okay, hyvä. Mutta tämä oli tässä. Kiitoksia paljon, hyvät herrat, vierailusta. Eli Niku, mä Niku Määttänen, taloustieteen professori, ja Antti Ronkainen, äh, poliittisen... Äh, Talous, ö, talouden, ei taloustieteen väitöskirjatutkija. Kiitos. Kiitos.